17 separio oli aika helppo, koska yhdellä meni. Jos katsois sen liikkeet, mutta sen voisi aika helposti ehkä liikkeellä. 2 tai 3 iskeellä. Kunnes se lopeta siihen. Joten nyt mä evalvaan teille. Nyt browsiin. Ja mun browsiin tähän. Ja ehkä tästä lisätään. Ehkä tästä tulee 700. Elikkä siis katsotaanpa. Miten siitä tää voi olla? Se on vasta 7. Ui, 900 mitään! No niin, nyt se tuli. Wow, se ylitti mun toisen hyppyn aikana.